jos mennään toiveiden mukaan, niin sä toivoit, että voitaisiin puhua esimerkiksi kotoutumisesta vähän, niin mä laitoin meille nyt tällaisen aiheen. Kotoutuminen. Joo, ja sitten mä laitoin tähän, sen takia pyysin sua odottamaan 10 minuuttia, niin mä päivitin vähän lukuja. Tämä on tällaisesta paikasta, kun tilastokeskuksella on Suomi lukuina, niin mä katsoin, että mitä lukuja täällä on vuodelta 2023, ja täällä löytyy paljon enemmän statistiikkaa, mitä mä tuonne keräsin, mutta jos haluat tutkia lisää, niin mä laitan tämän tuohon chattiin, tai se löytyy tuosta esityksestä. Mutta kun sä katsot tätä, mitä sä nyt näet, niin mitä ajattelet? Aha, nyt mä laitoin ton väärään paikkaan, noin. Nyt ehkä näkyy siellä chatissa. Niin mitä sulle tulee mieleen? Nyt sä voit ajatella sitä ehkä, kun vertaat Kiinaan. Tämä, joo, niin veistä, niin vähän vei luku. Pieni väkiluku, tosi Joo. pieni väkiluku. Joo, pieni väkiluku ja sitten talous. Oh, minä en tiedä mitä taloudesta. Joo. Enkä yhteiskunnasta ja ympäristöstä en ole otanut huomiota siihen. Joo. Nämä on mun mielestä ihan mielenkiintoisia lukuja, kun niitä vertaa vuosi vuodelta, että mitä muuttuu, mitä oli viime vuonna ja mitä oli 2 vuotta sitten. Mutta 5,5 miljoonaa meillä, ja tiedätkö sä, että kuinka iso osa Suomen väestöstä tai minkälaiset ihmiset kasvattavat Suomen väkilukua? Minkälaisia tai Niin, niin. Onko, syntyykö lapsia vai mistä tulee lisää ihmisiä Suomeen? onko maahanmuuttajia? En tiedä. Tietysti lapsista tuli. Niin, lapsia tulee tosi, tosi Joo, vähän. tuli Joo. vähän. Mistä se tuli ihmisiä? En tiedä. Joo. Joo. Mä en ole ihan varma, mutta jos mä muistan oikein, niin 30% Suomen väestön kasvusta on Joo. maahanmuuttajista, että se on Okei. tosi iso, iso prosentti, että se Suomen väestö ei lisäänny, vaan se pienenee, koska isot ikäluokat, jotka synty sotien jälkeen, toisen maailmansodan jälkeen, niin he alkavat poistua pikkuhiljaa, ja sitten koko ajan vähemmän ja vähemmän on lapsia perheessä, niin Suomen väestö, puhutaan, että se ikääntyy. Joo, mutta eilen juuri jo keikalla kerro, että suomalaiset, jo kaikki tietävät, että suomalaiset ovat maailman onnellisin kanssa. Mistä se johtuu oikein? Niin, onko sulla teoria, mistä se johtuu? Joo, johtuuko se onnellisuus Onko mittausvirhe? siitä, että Suomessa on metsää? Oh, se muista se erään kiinalaisen viisauten mukaan. Jos haluat olla ikuisesti onnellinen, rakenna puutarha. Jos haluat olla 8 päivää onnellinen, se sikaa. Jos haluat olla 3 päivää onnellinen, meni naimisiin. Jos haluat olla 1 päivää onnellinen, ole humalassa. YK-raportin mukaan suomalaiset ovat maailman onnellisin kansaan. Johtuuko se onnellisuus siitä, että Suomessa on metsää? Jouluna syötään paljon kinkua. Puolit ovat sinkuja, luput humalassa. Vitsi. Kaikki, Ihanaa suomalaiset. joo, kaikki ovat tosi onnellisia. Joo. Joo, ja jos ei muuten, niin sitten voi vähän juoda viinaa, niin sitten tulee vähän onnea Onneksi. lisää. Kyllä, Joo. kyllä, joo. Joo, mutta väestön rakenne näyttää tältä. Mä en ehkä ota kantaa, no, tuohon onnellisuuteen, että joo,
tietysti ne kriteerit on sellaisia, että ollaanhan me tosi etuoikeutettu kansa, koska meillä on ainakin vielä on hyvinvointivaltio ja meillä on fasiliteetit on tosi hyvät edelleen, vaikka tuntuu siltä, että jos me katsotaan tätä taloutta, niin ei tämä nyt niin hirveän hyvältä näytä. Ja sitten... se verrattuna, jos mihin se verrataan, sitten se joo, se ylhäällä, jos verrataan ylhäisiin, niin. Niin hyvä, mutta alhaisiin, sinne taas joo. Se riippuu, eikö niin? Niin, ja riippuu myöskin niistä indikaattoreista, millä sitä mitataan. Joo. Että sitten jos suomalaiselta kysyy, että oletko sä onnellinen, niin varmaan 90% sanoo, että ei. Ei, koska se ei ole sallittua Suomessa puhua siitä sillä tavalla, että se on, jos joku on onnellinen, niin hys, älä vaan kerro siitä naapurille. Joo, tai miksi se joo, ei saa olla onnellinen, koska tämä niin. Voisiko olla onnellinen tällaisessa säässä, tällaisessa tunnelmassa? Joo, kyllä. Joo. Just eilen puhuttiin, jos katsot videoon, niin puhuttiin paljon siitä, että se oli itse asiassa kiinnostava aihe ja siitä voisi puhua joskus lisää. Ja mulla oli siinä monta sellaista kysymystä, mitä mä ajattelin sinua, että sun kanssa voidaan jutella jossain vaiheessa Joo. lisää siitä, että mitä se valo merkitsee. Joo, mutta onko tässä jotain muuta? Me ollaan kovia autoilijoita, koska on pitkät etäisyydet ja sitten me asutaan edelleen aika kaukana toisistamme, vaikka Uudellamaalla Helsingin alueella on suuri osa ihmisistä. Sitten tuossa on, jos puhutaan siitä metsästä ja puutarhasta, niin meillä on 43 540 maatalous- tai puutarhayritystä ja luomutiloja on myöskin, että on aika paljon. Väestön tiheys, se tarkoittaa sitä kuinka lähellä, eli 18 asukasta asuu kilometrin sisällä, neliökilometrin sisällä. Joo, muistaakseni, onko se kaupungissa tai se isoissa kaupungeissa, kuinka paljon? 129 tai jotakin. Joo. Se asukas, joo. Joo, siellä on. Kilometri, joo. Niin, kun katsotaan koko Suomea, niin Lapissa ja Pohjois-Suomessa on ihan hirveän pitkät etäisyydet, että voi olla, että naapuriin on kymmeniä kilometrejä, lähimpään kaupunkiin satoja kilometrejä. Ja on sellainen, mitä Kiinassa ilmestyi aikaisemmin semmoinen, onko joku kiinalainen kirjoitti jotakin Suomesta sellaisessa tekstissä, että miten suomalaiset seisovat tämän pysäkillä, sitten se etäisyydellä, joo, niin. 2 metriä etäisyydellä, sitten se kuvaa siellä. Kyllä, joo. Mulla joskus opiskelija kertoi, kun hän muutti Suomeen. Hän tuli 1 000 000 kaupungista jostakin Aasian maasta, en muista enää mistä. Niin hän kertoi, että ensimmäisen kerran, kun hän oli bussissa Suomessa, niin hän ajatteli, että se on hautajaisbussi. Hän luuli, että se on hautajaispussi, kun kukaan ei puhu ja kaikki istuivat surullisen näköisenä kaukana toisista. Niin, niin. Mutta nykyään, jos kun minä menen Kiinaan, minä itse ei kestä enää sitä joo. tiheyttä. Se joo. ahdistelu. Niin. Se on semmoinen tottumiskysymys. Ja mä luulen taas, että nuoret sukupolvet Suomessa, niin nehän ovat sitten taas, he kestävät sitä lähelläoloa ihan eri tavalla, koska he ovat tottuneet globaalisti liikkumaan paikasta toiseen. Ja se ei ole enää se, ei ole vain Suomi, mutta ehkä mun ikäluokalla vielä. Ja sitten jos tähän tottuu, niin erityisesti koronan aikana, kun näkee ihmisen, joo. kuka siellä, mutta se tietysti oli aika globaali myöskin. Joo, tästähän sä näet nämä luvut, että jos näin paljon syntyy ihmisiä
viime vuonna syntyi ja näin paljon kuoli, niin siitä näkee, että jos vain suomalaiset asuvat täällä, niin Joo, vähemmän ja kyllä. vähemmän. Eli meidän väkiluku, ehkä Suomi tyhjenee joskus jonakin vuonna pikkuhiljaa. Kuka voi kuvitella, onko se monta tuhatta vuotta päästä jo? Niin. Joo, no sitten mitäs täällä vielä? Velkaa meillä on aika paljon, bruttokansantuote 47 991 euroa per asukas olisi. Eli ihan hyvin keskimäärin Suomessa ihmiset ansaitsevat. Eli tällaisia lukuja. Ja tuossa jos katsotaan, että paljonko miehet ja naiset ansaitsevat keskimäärin, niin onko tasa-arvo? Niin, se riippuu työstä. Voisiko sanoa, minusta Suomessa, jos oma kokemuksen mukaan, se tosi tasa-arvoinen. Mutta se taas riippuu, eikö niin? Riippuu. Myös on se, jos mies tekee sellaista työtä, joka vaatii enemmän kuin se, työtä, joku sellainen naisen tekemään, niin sitten se tuli eroa se palkkiossa. Joo. Pitääkö olla ihan miehen ja naisen ihan ovat ihan talou tai tämän palkkiossa ihan tasaisesti? Eikö se enemmän se riippuu, että työstä? Eikö niin? Kyllä, Työ vaatii enemmän, mitä maksaa. Joo, ja varmaan toi on ihan todellinen tilanne on se, että jos on ihan sama rooli, niin se palkka on Joo, sama. joo. Niin, eikö se Ei, ei sama? ehkä, niin ei ehkä aina, mutta Eikö se yleensä. toteutuu jo Suomessa, jos samanlaisessa työssä, eikö niin se pitää olla sama? Joo, kyllä se varmaan about, mutta ei ehkä ihan 100%, että siinä voi olla jotain henkilökohtaisia lisiä myöskin, riippuu alasta. Mut Alasta. joo, tuossa on linkki, mistä pääsee katsomaan lisää, ja sitten jos säkin sanoit, että se metsä on niinku yksi asia, niin mitä sä ajattelet? Ehkä hypätään näiden slaidien yli ja voidaan palata niihin ehkä myöhemmin. Mutta mä keräsin tuolta muutamia sellaisia asioita, mistä voitaisiin ehkä puhua. Niin mitä sä ajattelet niin kun lainsäädännön kannalta? Onko helppoa sopeutua Suomeen? Että onko täällä, kun muutat Suomeen toisesta maasta, niin oleskeluluvat, terveydenhuolto, lait, työ, niin onko Suomeen helppo tulla? Joo, ne ovat niin konkreettisia. Kun minä tulin Suomeen, minä olen vuoren tyttö. Minä sanon kutsu itseäni vuoren tytöksi, koska minä tulin tosi köyhästä olosuhteesta. Ja sitten kun tuli Suomeen, mulla ei ollut paljon rahaa myöskin. Kun tulin Suomeen, sitten minun piti mennä pankkiin hakemaan tilin numeroa ja sitten kaikki tämän luvat, työskentelyluvaa ja minun pitää hakea työskentelylupaa ja sitten vielä oleskelulupaa ja sitten vielä pankkitilit ja ID card, mitä se suomeksi? Henkilökortti. Henkilötunnustus. Joo, Ja se oli ihmeellistä. Joo. Se Mä oli. kirjoitan tähän nyt henkilöllisyystodistus. Joo, henkilöllisyystodistus. Niin, eikö sul ollut silloin aikaisemmin niitä? Kiinassa. Onko se maaseutulla? Silloin, kun minä tulin Suomeen, se 90-luvun alussa. Silloin Kiinassa minusta tämmöinen järjestelmä oli vielä
vielä sekavaa, koska minä tulin maasta, maaseutulta, ja sitten siellä ei ollut mitään. Joo, ei ollut, vain mulla on henkilötunnistus, joo, kiinakielinen henkilötodistus. Mutta sitten se kummutin myöhemmin se, koska se oli epälaillinen. Se oli laiton. Joo, se on oli laillinen, laillinen, mutta koska joku tekee mulle sitten se kortti, se henkilötunnustuksen. Minä ymmärrän, se on se virkailija tekee mulle, mutta se myöhemmin se, että tämä ei ole sitä. Sitä minun pitäisi tehdä uudestaan. Mutta se on se suhteen kautta tehty, tämmöinen henkilötunnustus. Se tarkoittaa siitä, että se Kiinassa sen pysty silloin tekemään. Joo, ihan laillittomasti. Joo, sen pystyy tekemään niin kuin sillä tavalla laillisesti tai Laittomasti, laittomasti. joo. Ja Joo. sitten tajus, ei myöhemmin kuitenkin mulle ei ollut mitään muuta kuin semmoinen henkilötodistus, kiinankielinen Joo. henkilötodistus. Joo. Joo, ja tuossa on semmoinen sana mitätöidä. Eli sulla Joo, mitä oli teitä? Yes, niin joo. se mitätöitiin. Joo, se Eli mitä sulla teitä oli myöhemmin. Joo. Ja mutta sitten se se tehtiin taas. tyhjäksi. Aivan. Joo. Sitten, niin. Sitten Suomessa sitten joutui minne hakemaan kaikki luvat, kaikkia lupia. Miten se monikko? Jos sä sanot Lupoja. kaikki, niin sit sä Joo. voit sanoa T-monikossa, eli sit Suomessa piti Luvat, hakea kaikki okei. luvat. Joo, mutta hakija yleensä, joo, minun piti hakea joskus partitiiviä, joskus, joo. Pitää hakea, että nyt jos minä menen hakemaan, jos nyt minä menen hakemaan lupaa, sitten se, jo nyt, Joo. jos on prosessissa, sitten se Joo. lupia, jossa on se, joo, jos on koko. Joo, siis jos sä nyt menet hakemaan yhtä lupaa, tai Joo. sit jos sä tarvitset monta, niin sit se on lupia. Joo, lupia. Lupa tai lupia. Joo, Suomessa pitää, tämmöisessä kokonaisuudessa Suomessa pitää hakea kaikki luvat. Joo. Tämä olisi vain yksi, mutta normaalisti sä tarvit kaikki luvat, mitkä Joo. on määrätty. Joo. No, joo, eli silloin sun prosessi, kuinka pitkän oleskeluluvan sä sait silloin ensi vaiheessa? Onko se nopeasti, kun muuttamassa kuukaudessa? Joo, mutta kuinka pitkä se oli, kuinka kauan se jatkui? Onko se ensiksi se 3 vuotta? Onko se? Sitten sen jälkeen vaihtui se lupa, vaihtui pysyväksi oleskeluluvaksi. 3 vuotta ja sitten pysyvä. Vaihtui pysyväksi Joo. oleskeluluvaksi. Joo. Ja sitten kun tietysti ne Migrin jutut, niistä voidaan puhua taas ihan erikseen, mutta sä haet jotakin oleskelulupaa, niin siellä on aina se, että millä perusteella sä haet, niin tulit sä perheen perusteella. Joo. Joo. Eli silloin voi sanoa, että perheen perusteella tai perhesyistä. Joo, perheisestä. Joo. Mulla täällä on myös vitsiä, koska minä en löytä nyt miestä ollessani 30-vuotias. En löytä nyt Kiinasta miestä, sitä tuli Suomi, löytyi mies. Joo, täältä Suomesta. harvaan asutusta maasta löytyi yksi Joo. kelvollinen. Joo. Kiinassa minä olin jo jää, niin kuin shengyu tarkoittaa kiinaksi. Shengyu tarkoittaa
jäänyt nainen. Aa. Jäänyttä naista. Okei, okay, joo. Nyt on mulle vaikea puhua iästä, koska on draamaa. Minut taas jätetään. koska nyt minä teen stand-upua liian tässä iässä, vähän hassua. Mutta kuitenkin tuntuu sieltä, että haluaisin vielä. Kaikki iät sopii ihan kaikkeen. Joo, ei sitä ole missään määrätty. Ja sitten jos on joku sellainen kirjoittamaton sääntö, niin sen voi aina rikkoa, koska siinä ei ole mitään lakia, että minkä ikäinen saa Joo, tehdä. mutta kiinalaisen silmiin minä olen tosi vähän, mutta silti ihan joo, tämä Joo. toinen juttu, joo, minä myös pitää ylitä itseäni, myös pitää kehittää Niin. itseäni, pystyy olemaan Niin. Mutta toi on muuten aika mielenkiintoinen juttu, koska mä ajattelen, että Suomessa vanha on ehkä 70-vuotias, mutta ei ihmiset ajattele, että 50-vuotias on vielä kovin vanha. Hän on ehkä, en kysy sinulta, minkä ikäinen sä olet, mutta joku 50-60-vuotias, hän on vielä elää tosi aktiivista elämää ja ei Joo. hän ole vielä vanha, mutta sitten ehkä kun ihminen on 70-80-vuotias, niin joo, sit voi olla, Joo. mutta se on kulttuureissa vähän erilaista ja mä ajattelen, että Kiinassa kuitenkin ikää arvostetaan tosi Joo. paljon ja Suomessa ehkä ei niin paljon. Niin se on jännittävää, että tämä liittyy Joo. ehkä toisiinsa. Niin sitten se Suomessa minusta tuntuu nuorelta, mutta Kiinassa tuntuu vähältä, koska se sama ikäiset Niin. coverage tai tämä koulu coverage, he ovat ihan oikeasti sellainen vanhoja. Ja sitten se minä vähän semmoinen, mitä se vähän semmoinen erikoinen tapaus, koska minä tiedän nuorilta energiaa. Joo, Joo. kyllä, että sitähän ikä on vain numeroita, sanotaan, että se ei Joo. välttämättä, että se riippuu ihan siitä, missä kunnossakin sä olet ja miten paljon sulla on halua oppia uutta ja monia Joo. asioita, että joo. Ihmeellistä. Joo, mutta toi on mielenkiintoinen asia, että koska monet sanoo, että joo, että mä olen 40 vuotta, mä olen tosi vanha. Mä sanoin, mikä vanha sä olet? Sä et ole, sä olet tosi nuori. Että miten me ymmärretään, että mikä on se ihmisen ikä? Mutta olitko sinä sinut kanssa? Olitko, miten sanotaan, olitko Sinut sen sinä kanssa, sinut joo. sen kanssa? Olitko Joo. sinä? Joo. No mä ajattelen, että itse olen, että mä olin niin kuin tosi pitkään hirmu nuoren näköinen ja ihmiset luuli, että mä olen paljon nuorempi, mitä mä olen. Joo. Mutta nyt kun on tullut ikää enemmän, niin mä en todellakaan haluaisi vaihtaa siihen, että olisin vaikka 20 tai 30, koska elämä on niin kuin paljon jotenkin hienompaa, kun Joo, kyllä. on Mutta sinut sen kanssa. suhtautuko kuitenkin, kerrotko sinä suoraan iästäsi tai sinä Jos vähän tarvii, pidemmäsi? niin jos tarvii, en Joo. koskaan oikeastaan ajattele sitä kauheasti. Okei, okay, joo. Joo, kyllä mä sanon, jos on sellainen tilanne, että sillä on merkitystä, mutta yleensä sillä ei ole merkitystä. Enkä mä myös kysy Joo, ihmisiltä, wow. esimerkiksi nuorilta ihmisiltä, että voi voi, kun sä olet niin nuori, et sinä voi tietää mistään mitään, niin mun mielestä se on molemmin puolin sellainen, että Joo, jos sillä on merkitystä, niin joo. joo. Mulla vähän pohtia sitä, että Niin. miten suhtautuu. Ikä minä ei vielä itseni kanssa niin täysin, koska ikä semmoinen draama tuli. Oh, jos Jaa. sanoo minua ikäinen, onko se minut hylätään. Tai Niin, et, niin. ei Mutta ole. se voi olla myös se semmoinen niin kuin kulttuuri, että sulla on varmaan niin kuin vähintään kahden kulttuurin identiteetti ja sä niin kuin mietit sitä ehkä osin, jos sä ajattelet sitä tavallaan niin kuin suomalaisena
taona, niin sitten sä Niin, voit niin kuin joo. miettiä sitä, että no joo, että Voin okei, vielä. that's fine. Mutta sitten jos sä ajattelet, että kiinalainen identiteetti tulee, niin sitten sä ehkä voit ajatella sitä, että miten Kiinassa tavallisesti ajatellaan. Et, joo, joo, mutta mielenkiintoinen, miten sen näkee. Tuossa oli toi terveydenhuolto myös, niin pääsitkö sä heti, kun sä tulit Suomeen, pääsitkö kaikkiin Kyllä. palveluihin? Tai minä en ollut sairastunut niin paljon. Mä olin niin terve, tai mitä. Joo. Mä pitkin tosi hyvä Suomessa, minussa on terveydenhuolto. Onko siinä eroja, jos sä mietit Kiinan vastaavan? Tai onhan siinä. Kiinalainen lääketiede on, niin kuin sehän on tosi kuuluisa ja erilainen. Joo, se joo, niin erilainen on siinä, että Kiinassa ensin pitää maksaa. Sinun pitää ensin, se kaikista ensimmäinen, sinun pitää maksaa. Muuten sinne ei pääse minnekään. Joo, no se on iso ero. Joo. Joo. Ja Siksi minä sanoin kaverilleni, on nyt kaverini tai kaikki monet ihan ylpeä, ovat ylpeä siitä, että Kiina on kehittynyt niin paljon, ihmiset ovat rikkaita. Minä sanon, että jos Kiinassa oikeasti, jos ensin se sairaalassa ei maksa ensin, vaan ensin hoitaa, joo, saa hoitaa ensin, hoitua ensin, sitten minä kunnioitan. Sitten minä sanoin, okei, oikeasti kehity niin paljon. Joo, eli sairaat ihmiset eivät saa hoitoa, jos ei ole Joo, rahaa. Joo. jos ei maksa, like semmoinen, jos on onnettomuus tai tämmöinen Joo. hätäisuudessa tai onnettomuudessa. Jos sulla ei ole rahaa, niin kuolla vaikka siellä. Joo. Joo, se on erilaista, että Suomessa varmaan kyllä Ensin hoitaa. hoitoa saa, vaikka ei ehkä 100% ja joutuu joskus odottamaan, mutta kuitenkin joo. Joo. Joo, mitä sä ajattelet, kun jos sitä niin kuin tyyliä, miten sairaita hoidetaan? Et sit jos sulla on rahaa Kiinassa ja sä menet lääkärille, Ja tietysti raha puhuu. niin millaista se hoito silloin on? Raha, riippuu rahasta. Raha puhuu. Niin. Sitä on se aina semmoinen, onko se VP, semmoinen hierarkiakaarteita. Hierarkia, niinkö? Joo, hierarkiakaarteita. Joo, kun mä ajattelen, että kiinalainen terveydenhuolto, niin se on, tai ainakin olen myös kuullut, että sanotaan, että se on kokonaisvaltainen. Sulla taitaa olla vähän kokemustakin. Etkö sä ole itse ollut osittain, ootko ollut jotenkin terveydenhuollon alalla myös? Ootko sä tehnyt jotain Koska hyvinvointipalveluja? en Ei, okei, joo. ole tehnyt. Joo. Niin, ainakin se. Alla, onko se ravintolassa? Joo, mutta ei Joo, ei ravintola. terveydenhuoltoalalla, Ei ei terveydenhuollossa, mitään niin ei kuin yhtään tällaista. tietää. Joo, Joo. joo. Että joku akupunktio tai sitten kiinalaiset hoitomenetelmät, ravinto tai joku, niin siinä analysoidaan koko ihminen. Se on se Joo, okei, joo, tulee. kokonaisvaltainen. Ja sitten Suomessa taas ehkä myös Pohjoismaissa ja ehkä semmoinen eurooppalainen on, että niin kuin hoidetaan sitä probleemaa, niin kuin se Kyllä. ongelma, mikä siinä on, niin se poistetaan, mutta ei ehkä mietitä sitä kokonaisuutta. Joo, mutta se on se koko kulttuurissa se kokonaisuuden kautta Joo, tarkistaa. joo. Se koko, se on kulttuurissa, läksemme kaikki, se on kulttuurissa, joo. Joo. Se vain tämä se vain liity yhteen asiaan. Se Joo. koko, tai tämä, joo, minä en ole työskentellyt, jo ei ollut täällä palvelu, minkä tämä on terveyshuoltoalalla, mutta kuitenkin koko kulttuurissa me katsoo elämää myös tämmöinen kokonaisuutena. Joo. Ja semmoinen keho, joo, koko tämä myös tietysti, joo, lääketieteessä, joo.
Joo, ehkä se johtuu just siitä, että se on niin kuin sitten kaikki palvelut ovat myöskin kokonaisvaltaisia. Joo. No entäs sitten työ ja työmarkkinat, onko miten sä ajattelet kotoutumisen tai sopeutumisen kannalta, niin Minä olen aktiivinen ihminen, olen ollut aktiivinen. Ja on perusteelta hyvä ihminen. Ei, hyvä ihminen halusi olla kiltti, haluat olla kunnon ihminen. Minusta on ihan Joo. perusteelta. Sitten mulla ei ole mitään semmoinen työlaji tai mitä minä menen rikkomaan sitä. Ei koskaan tuli muu jutun. Siksi Joo. minä ajattelen sitä. Se tietysti minä olen se ihan kunnon ihmisenä, minä olen jo seurannut, minä olen jo noudattanut lait jo. Sitten se enemmän, miten minä selviytyy paremmin muilta. Joo. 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 Mutta lajien puitteissa. Joo, eli se semmoinen niin kuin suomalainen työelämä on, ei Joo. ollut ongelma sulle, mutta onko sinne ollut helppo päästä? Mulle minä sain jo, onko se 2 tyttöni 2 vuoden. Minä kun tulin Suomeen, silloin puhuin niin huonoa suomea, mutta silti minä sain jo tarjoilija työ, se ravintotarjoilija työ. Näin tämän ylöstä. Onko se 2-3 vuoden jälkeen? Onko 3 vuotta jälkeen? Onko jälkeen aina se 2-3 vuotta? Onko se päästä taas 2-3 vuoden päästä? Tämä suomen kieli. 3 vuoden päästä, 3 vuoden jälkeen. On 3 vuoden jälkeen. Onko se jälkeen Joo. myös kolme, eikö se 3 vuotta jälkeen? Voi myös sanoa, eikö niin? Tästä päivästä 3 vuotta Ei, jälkeen. ei jälkeen sanan kanssa, mutta ennen 3 vuotta, niin silloin sä voit sanoa, mutta jälkeen niin se tarkoitti genitiivin tuossa. Genitiivin muoto, joo. Kolmen vuoden päästä jälkeen kuluttua, niin täällä on aina genitiivi täällä. Joo, ja Ja sitten ennen. se on tosi, siinä se muistaakseni, muistaa niin selkeästi, silloin vaikka puhuin niin huonosti, mutta kuitenkin kun meillä oli ensimmäinen kokous, sitten minä heti menen siinä ja sanoin, voinko minä tarjota teille? Sitten minä menin hakemaan tämän, mitä tämä tarjotimme. Minä menin hakemaan tarjotimme ja laitoin lassit ja sinne. Sitten minä vain menin auttamaan. Se oli jännä, koska minä en puhunut suomea. Niin puhui huonosti suomea. Ja Joo. silti minä vain toimin. Minä Joo. toimin. Ja sitten siksi se minä niin nopeasti saa jo extra työ. Se oli Joo. vakituista työtä, mutta minä saa jo minne töihin. Joo. Joo, eli se silloin voi sanoa, että se asenne Joo. ratkaisi silloin. Joo. Joo, ja se on, mulla on ihan samanlaisia kokemuksia, kun on ollut paljon erilaisia ryhmiä, niin siellä on voinut olla ihan tosi, tosi pieni kielitaito. Ja sitten tuntuu, että semmoiset ihmiset, jotka jo osaa hyvin suomea, niin ei ehkä saaneet työpaikkaa, mutta sitten jos oli tosi aktiivinen ja ei juuri Joo, puhunut aktiivinen. mitään, niin mutta se riippuu tietysti minkälainen työpaikka, että ravintola-ala on aika hyvä ollut jo tosi Joo. pitkään. Joo, ja sitten se, koska se on ravintola, niin se on se kuitenkin laatukas ravintola. Eikö näin tällainen Joo, kympi, niin joo, hienoa kaikki, joo. joo. Näitä niin hienoita ja kaikki. Se oli jo semmoinen hyvä aloitus minulle. Joo. Se myöhemmin sitten, kun kävi ammattikoulussa, tarjoilija ammattikoulussa. Sitten minä sain toisen lapsen, sitten taas lopettiin. Mutta kuitenkin siinä monta vuotta, onko 2-3 vuotta, minä olin jo työskentynyt ravintolassa. Sitten tajusin selkää, mitä romahti, selkää tämä, Aa, selkä tuli kipeäksi. Joo. joo,
semmoinen Joo. kuin minä kannui sinne se laatikko, maitolaatikko, sitten äkkiä Ah, pelkää joo. lopsas, mitä se verbi, selkäni, niin mitä, Onko se niksahti? niksahti, joo, Joo. niksahti. Mutta Yes. tuohon nyt, kun sä olit siellä kylpylässä silloin aika nopeasti, ja sä varmaan puhuit aika paljon siellä suomea, niin mitä sä ajattelet, olisitko oppinut suomea yhtä hyvin, jos et olisi ollut siellä töissä? Koska mulla on se on puffipalvelu taas, ei puhu paljon suomea. Joo. Joo, puffi, minä enemmän olin toimeihminen. Joo, eli sä et tarvinnut siellä niin paljon. Joo. Joo, ei Joo. tarvinnut. Eikä se huono juttu, ja sitä minä en mennyt kouluun, ei puhunut suomea niin paljon. Sitten kuitenkin myöhemmin kuin selälleni tuli ohjelma. Sinne pakko lopettaa se Joo, jo joo. työ. Sitten minä menin opiskelemaan taas yliopistossa suomea. Joo. Joo, eli töissä sä et tarvinnut. No, siihen liittyy toi sosiaalinen puoli, niin mistä sä olet löytänyt ihmisiä Suomessa? Onko sä löytänyt hyviä verkostoja ja miten? Mulla on lapsi silloin, kun pienillä tietysti se lapsin kautta, lapsitoiminnan tai lapsen ohjelman mukaan, jos se vähän tutustuu muihin ihmisiin. Ei paljon enempää. Sitten myöhemmin menee kieli oppimiseen, menee jo sitten ikä tutustuu kirjallisuuteen ja kirjoittamiseen. Ja sitten huomasin, että minä olen kirjoittanut päiväkirjoja ja Kiinaan koko ajan päiväkirjoja. No, olen kirjoittanut päiväkirjoja niin paljon. Sitten minä tykkään oikeasti kirjoittamisesta. Joo. Joo. Mun töissä mä en tarvinnut silloin, kun mä olen aloittanut ensimmäiset ehkä 20 vuotta, olen opettanut suomea suomeksi. Eli vaikka meillä ei ollut yhteistä kieltä, heti ensimmäisestä päivästä alkaen me puhuttiin vain suomea ja rakennettiin sitä kieltä sillä tavalla. Mä en tarvinnut esimerkiksi englantia, mutta nyt mun firmassa, kun meillä on paljon yrityskoulutuksia, eli meillä yritykset ostaa vaikka business-suomea, että miten opitaan, niin ne on usein lyhyitä prosesseja, voi olla vain vaikka 20 tuntia tai 30 tuntia, ja pitää lyhyessä ajassa oppia suomea. Niin mä olen vasta nyt viimeisen ehkä 10 vuoden aikana käyttänyt englantia apukielenä. Ja nyt olen, ja mun työyhteisössä on enemmän ehkä englanninkielisiä ihmisiä kuin suomenkielisiä. Mun on ollut pakko oppia sitä. Mä olin tosi huono siinä, mutta se millä tavalla mä opin tai niin kuin aloitin tai kiinnostuin siitä, niin mä kirjoitin blogia englanniksi. Se oli hevosblogi ja mä ostin hevosen Ruotsista ja sitten mä halusin vanhalle omistajalle kertoa siitä, niin se oli mulle helpompi kirjoittaa englanniksi sitä blogia, niin se oli tosi kiva. Mä ajattelin, että vähän sama, että jos löytyy joku, mistä sä olet kiinnostunut ja sitten alat käyttää kieltä, niin se on hyvä Aivan. keino. Ja kun huomaan, niin joo, että mistä minä tutustun ihmisiin, se on se hyvä kysymys, koska minä en tiedä, miten minä tutustun ihmisiin, koska minä en käy baarissa. Joo, siksi nyt netistä kautta, mutta en tiennyt teistä vasta viime vuonna, joo, tänä vuonna vasta tutustu teihin. En tiennyt teistä yhtään mitään viime vuonna. Jos olisi tiennyt, koulun aikana olisin jo osallistunut teihin. Joo, Joo. mutta en tiedä. Tai olen harjoitellut, olen
olen ollut henkisessä kasvussa tai sillä semmoinen harrastin hiljaisuutta ja tyhjyyttä. Sitä minä en osaa enää, en huomasin myös, että oh my god, minä en osaa enää mitä, en osaa puhua enää. Nyt taas aktivoituin. Joo, joo, ja kyllä se on, niin kuin se on, monet sanoo sitä, että niin kuin ihan 2 viikossa voi tavallaan se moodi menee pois, niin. Että sitten niin kuin täytyy aktivoida. Ja vaikka nyt kerran 2 viikossa puhuu enemmän, niin se palaa mieleen ja aktivoituu, että ei se kokonaan katoa pois, jos on saavuttanut hyvän kielitaidon, mutta sitä täytyy aktivoida. Joo, jos Kiinassa, kun kävi Kiinassa kuukauteen. Sanoko, onko se kuukauteeksi vai kuukauteen? Riippuu verbistä. Eli Jos kävi Kiinassa kuukauteen. Ei, vaan mä olin Kiinassa kuukauden, Joo, mutta olin Kiinassa. mä menin. Kiina kuukauteeksi, joo. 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 Se riippuu verbistä. Pitää Joo. muistaa ulkoa. Joo. Mutta jos minä en puhu, minä en muista mitään. Joo, joo. Joo, ja sit on vielä, että jos sä sanoisit vaikka, että mä olin Kiinassa viikonlopun tai viikonloppuna, niin sillä on vähän erilainen merkitys. Eli jos sä olit koko viikonlopun Joo. tai sitten mä olin siellä viikonloppuna, niin sit mä en kerro, kuinka paljon mä olin. Kuukaudeksi mä olin siellä, se idea oikeastaan mä olin kuukauden tai menin Joo. Kiinaan kuukaudeksi, niin tarkoittaa oikeastaan samaa aikaa, mutta Joo. verbi on eri. Riippuu mennestä sen verbistä. Joo, Joo, että toi on aina muutos, jos sulla on ksi, Joo. niin se on muutos verbin kanssa. Minä olen puhunut suomea vuosia, mutta silti sen puhu huono suomea, ilman kielioppia. Nyt puhuu, nyt pakko kohtata tämä Joo. kielioppi ja haluaa puhua oikein. Joo, sulla on, mä luulen, että sulla on ollut aika sama metodi kuin minulla, että niin kun Joo. oppinut vaan kun käyttää ja sitten jossain vaiheessa, mutta silloin mun mielestä se prosessi menee oikein, että kun sä opit kieltä, niin kun sä ensin aktiivisesti selviät ja sä käytät sitä, niin sulla ehkä herää kiinnostus siihen, että no miksi? Miksi mä sanon näin ja miksi? Niin Joo. silloin sä olet valmis analyysiin. Silloin sä olet valmis oppimaan sitä kielioppia myös. Mutta aika usein kielikursseilla aloitetaan siitä kieliopista, kun se ei ole vielä niin kuin... Mä tiedän paljon sellaisia myös henkilöitä, jotka on opiskellut, ne osaa kieliopin paremmin kuin kuka opettaja, mutta sitten ei osaa puhua, niin Joo. silloin se menee se prosessi vähän ehkä väärinpäin. Sitten ei ehkä tuu sitä rohkeutta myös puhua, koska pelkää koko ajan virheitä. Joo, juuri. Joo, minä myös tietää paljon kielioppia, mutta silti en osaa käyttää sitä, koska käyttää liian vähän suomea puhun. Joo, mutta sä kyllä tosi, tosi hyvin, sulla on hyvä flow ja sä useimmiten aina tulee ihan oikea muoto. Että se on, sä olet oppinut sellaisella niin kuin luonnon menetelmällä kielen ja silloin se on paljon luonnollisempi kuin että sä oppisit sen struktuurien kautta. Se on ihan, minä ajattelen, se on paras strategia, mutta riippuu tietysti ihmisestä. Eri Joo. ihmiset oppii eri tavalla. Jos on mahdollisuuksia puhua paljon. Nimenomaan, nimenomaan. Joo. Jos ei ole, niin sitten täytyy vaan löytää joku toinen. Ja sitten myös toiset tykkää lukea. Mä Joo. tiedän myös ihmisiä, jotka on lukenut paljon kirjoja suomeksi ja sitten oppineet sanoja ja kielenkäyttöä sieltä. Että se on ihan yllättävää, kuinka paljon voi oppia lukemalla. Kyllä, ilman muuta. Lukeminen, kirjoittaminen, kuunteleminen. Kaikki. Kaikki. Ja Joo. osallistuminen, joo. Joo. No, me vähän puhuttiin jo tuosta sosiaaliturvajärjestelmästä ja sitten näistä, että mistä saa apua, niin onko sulla
semmoinen tunne Suomessa, että on turvaverkko, että jos jotain tapahtuu, niin tiedätkö sä, mistä sä saat apua? Minä eikä ollut sillä tavalla on mukana sosiaalisessa järjestössä. Eikä se minä enemmän toiminut yksin, ja koska minä olen ihan ei enää meni siihen, mitä perus tämmöinen. Joo, minä ei tarvitse sitä, minä menen eteenpäin jo. Joo, mutta kyllä mä luulen, ja, että oot sä siinä mielessä, sulla on 2 lasta, niin joo. oliko lapsilisä teillä? Oh, sitä jos puhutaan, Niin. kyllä. Lapsi lisä ja lapsi paketti, Niin. äiti paketti. Äitiyspaketti, Joo, niin. äitiyspaketti. Joo, se oli myös, joo, minä kirjoitin tästä ja äitiyspaketista. Niin. Ihanaa yllätys. Ja siellä sisällä vielä kondomi. Varmuuden vuoksi. Joo, kyllä. Se oli ihanaa. Se on niin semmoinen läheinen ja lämpiä. Joo. Ja lahja. Joo. Et kyllä mä luulen, että melkein kaikki perheet Suomessa jollakin tavalla, ja sitten, että jos, no sä oot ollut terve paljon, mutta jos menet vaikka lääkärille, niin ei ole pakko käyttää privaattilääkäriä, vaan menee yleiselle tai kunnan julkisiin terveyspalveluihin, niin kyllä mä luulen, että suurin osa Suomessa asuvista ihmisistä käyttää jossain määrin sosiaaliturvajärjestelmää. Ainakin terveys ja sitten just lapsiperheet. No, niin. Ei, minä olen unohtin Joo. niin pitkä aika sitten. Tytö on nyt jo Joo. 20-vuotias. Joo. Joo, se on se 10 vuotta, 15 vuotta sitten. En muista, Niin. Nyt tuli mieleen, joo, tämä äänityspakka. Joo. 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 No sitten tässä on tällainen kuin järjestöt, niin kuin nämä on organisaatioita, niin mä luulen, että sulla on erilaisia järjestöjä, mihin sä kuulut. En Onko muista mitään. etelöiden, taiteilijoiden jotakin? Okei, okay. Joo, se on se järjestö. Okei, okay, nykyään, joo, puhun nykyään, nyt taas ei mene. Niin, niin. Joo, kyllä nykyään mulla on tämmöinen komediaryhmä. Joo. Järjestelmä. Ja sitten nyt on taiteilijajärjestelmä, myös tämmöinen, joo, itse asuu taiteilijatalossa. Onko se joku niin kuin yhteisö tai järjestö tai joku, onko se niin kuin virallisesti joku ryhmittymä vai onko se semmoinen Joo, meillä on vapaasti? sisällä, tämä talossa sisällä myös tämmöinen järjestelmä. Joo. Artlong järjestelmä. Ja meillä Joo. on paljon Joo. ohjelmaa. Niin. Joo. Ja sitten voi olla jotakin tällaisia niin kuin koulun toiminta. Sä kerroit, että lasten kautta on ollut erilaisia sä oot tutustunut ihmisiin, niin onko lapset harrastaneet, onko he kuuluneet johonkin seuroihin? Oh. Lapsi, he ovat jo yliopistossa, he Niin, opiskelevat. mutta silloin kun Joo. he olivat lapsia, niin varmaan Joo. oli jotakin ryhmiä. Joo, heillä on jalkapallo, harrastaa jalkapallo, tanssi. Joo. Ja mitä, nyrky. Joo, nyrkkeilyseura. Tanssiseura, joo, jalkapallo seuraa ja sitten nyrkkeily seuraa, Joo. seuraa. Joo. Eli kaikki nämä tällaiset ryhmät on sellaisia, mitkä voi olla, no se vaihtelee hirmu paljon elämän eri vaiheissa, että mulla on ollut myöskin hevoset ja ratsastus ja siellä on ollut ratsastusseuroja, erilaisia kilpailuja ollaan organisoitu. Se vie tosi paljon ajasta ja siellä tutustuu paljon ihmisiin ja sitten poika harrasti koripalloa, harrastaa vieläkin koripalloa, niin siellä oli koko ajan jotakin kahvitarjoilua tai pullan leipomista tai kouluun tarvi jotakin, niin nämä kaikki on niinku semmoisia, missä tätä sosiaalista, se voi olla ehkä pääoma tai
Joo. Joo. Missä niitä verkostoja luodaan. Tuleeko sulle vielä joku tällainen mieleen? Joo, verkostaa. Minä olen liikunut yksin. Olen kulkinut omaa tietäni. Oman tien kulkija. Joo, oma tie kulkija. Nyt osallistu. Nyt tuli Niin. osallistumisiin into. Joo. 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 Nyt tuli, joo, nyt mä olen jo monissa tämän No, järjestelmässä. tuntuuko susta siltä, että sä olet integroitunut? Missä sä olet kotona? Missä minä olen kotona? Niin, missä sä tunnet, että sä olet kotona? Oh. Missä? Minä, maailma, maapallossa. Joo, koti on Kaikki maailma. voi olla, Joo. joo, koti on maailma. Missä vaan minusta minä voin kotiutua, koska ihmiset, kuten sinä sanot, ihmiset ovat samanlaisia kuin perusteelta. Kyllä, joo. Kun katsoo, Maailman kansalainen, joo. joo, kun katsoo peiton alle, niin siellä on ihan samanlainen ihminen aina. Aivan, joo. Kyllä, joo. Siksi se erottaa, mitä suomalaiset minun itsestäni, tai ihan katso, joo, katso koko elämäni sillä perusteella, että minä olen Niin. jo Joo. maailman kansalainen. No, tuleeko sulle jotain haasteita vielä mieleen? Me ollaan näköjään vähän jo yliajalla, mutta jos Joo, sulla aika on aikaa, niin, minuutti. niin onko sulla jotain kieleen tai kulttuurieroihin liittyviä haasteita? Tuleeko sulla vielä mieleen, että miten sun tapauksessa on? Joo, muu tapauksessa niin on pitää puhua. Minä en tiedä, kenen kanssa ja miten minä menen eteenpäin. Minä haluan harjoitella paljon puhua. Minä haluan kehittää mun kieltäni, mutta en tiedä, mitä tehdään. Ja, joo, kyllä, joo, mitä tehokkaalla tavalla, tai koska tulisuudessa minä myös haluan tulla esille, että mene esille ja puhua. Sille puhua suomea. Ja myös ikä, koska ajattelin, että joo, mulla on se vitsi. Olen Tao, olen Mitin China. Nykyään asutuani Suomessa 26 vuotta. Minua kutsutaan Kiinassa Tao of Finland. Joo. En pukeutu musta nahka vai marimekko. Marimekko on mua, joo. Tulevaisuudessa haluaisin olla tämmöinen ikään Niin. hahmona, ei hahmona ihan Joo, itseni. karakteri joku. Niin. Joo, Joo. semmoinen Tao of Finland, joo. Mitä minä haluan esittää? Joo. Eli tavallaan se on se semmonen brändi, mikä Joo. sulla on jo olemassa. Joo. Eli sä haluat kehittää sun kieltä, koska mä Koska mä en haluan. kuolemaan, mulla on vielä jotakin voin tehdä. Joo, koska. Haluaisin Koska. hyödyttää yhteiskuntaa tai haluaisin tehdä Joo. jotakin. Joo, voin antaa jotain. Mulla on annettavaa. Joo, äänitavaa, joo. Annettavaa yhteiskunnalle. Tällaisen kuvan. Tämä ei ole ihan uutta tietoa, mun pitäisi päivittää, mutta tämä on kiva kuva. Mun mielestä kertoo siitä prosessista, että tämä on 2020 tilastokeskuksen tiedot. Ja kun et mietitään sitä, että millä perusteella, miksi Suomeen tulee ihmisiä, niin siellä on tosi paljon opiskelijoita, siellä on suurin osa tulee työn perusteella, sitten on kriisit, tämä oli 2020 tilasto, ja perheen perusteella, ja kaikilla on vähän erilainen prosessi, ja se, että milloin ja missä olet kotona näiden kaikkien vaiheiden jälkeen, niin koetko, että olet nyt kotona Suomessa? Joo, kyllä, ilman Niin, muuta. vaikka olet maailman kansalainen, niin Joo. tuntuu siltä. Se on ihana kuulla. Ja, joo. Ja sitten miten minä voin kehittää vielä itseäni, yes. Se
Kiitos, kun Suomi antaa mulle mahdollisuuden kasvaa ihmisenä. Joo, joo. Ja toivottavasti voimme vielä paljon antaa toisillemme, että se on maailmassa ja sitten Suomessa ja sitten eri maiden välillä. Että hyvä, okei. Ehkä tässä oli tämän päivän sessio. Kiitos. Kiitos. Kiitos sinulle. Kiitos, kiitos. Ja oikein mukavaa viikonloppua. Mä laitan tämän rekordin kiinni. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.